Oikeastaan en minäkään. Tämä on siis erityinen ilta. Niin varmaan. Anteeksi. Ihan kamalaa. Mä oon niin onnellinen. Mä meinaan pysyä naloissani. Aika mulla sattuu sua. Haluatko jotain? Mä voin pyytää viiniä. Eikö se potki? Ei, kun minä on lääkäri. Ajattele lääkäri. Pitää pätevyyttä niinku täällä, niinku kieltä. Voi kamala, anteeksi, mitenkäs mä nyt näin höpötän? En tiedä. Miltä se tuntuu? Mikä? No se potkiminen. Mennään, kun mäkin haluan tulla raskaaksi. Mä luulin, että meille tulisi... Tai siis, että mä... Siis miltä se tuntuu? Pieneltä potkulta. Silleen, et sä vois siihen vaikuttaa. Se vaan potkaisee tai kääntyy. Tai nostaa pepun tosta ylös. Joskus mä melkein saan sen jalasta kiinni. Aika vaan anteeksi. Enkä mä loukannut? Ei. Mun ei olisi pitänyt tulla. Haluatko puhua siitä? Mistä? No, susta näkee ihan selvästi. Sä oot surullinen. Joskus auttaa, kun puhuu. Itse asiassa mä oon aika hyvä kuuntelija. Odotat sä jotakin? Joo. Jotain miestä niinkö? Näkyykö se? Joo. Mä odotan mun miestä. Tai siis, kai mä voin sanoa mun miestä. Siis kyllä. Naimisissa. Ei. Tai on, mutta niille emme kauhean hyvin. Se on väärin. Ui. Tajuat sä mitä sä teet? Sä rikot niiden kodin. Sä pistät sen ihan hajalle. Kuka sä oot? Anteeksi. Jos mulle kävis noin, mä repisin sulta silmät päästä. Mä huutaisin sun naaman, kuinka ruma, vanha ja säälittävä sä oot. Mä sanoisin, että sä oot huora, kodinrikkoja ja murhaaja. Ai, kamala. Sä et saa. Tää on parasta, mitä mulla on ikinä. Sä et tiedä mun elämästä mitään. Pidetään vähän pientä. Mitä? Herra isä. Kahden minuutin hiljaisuus. Asiakkaan muistoksi. Nyt Poki on ihan kamala. Siis kun mulla on vaan tää yksi elämä.